morjens. Klara Vappen. Se on vappuaatto tänään ja mä tulin tänne metsään pakoon kaupungin hulinaa ja ajattelin viettää tämän päivän täällä luonnonhelmassa. Täällä Vahdon suunnalla on tää Kangenmiekan kierros. Tää on yksi mun tutuimpia tämmösiä metsälenkkejä, jonka mä oon toistakymmentä kertaa mennyt ympäri. Ja edellinen video täältä on jo yli 2 vuoden takaa, niin se oli tämmönen talvisempi, niin ajattelin tulla nyt vaihteeksi tälleen sulamaan aikaan katselemaan näitä paikkoja yhdessä teidän katsojien kanssa. Tervetuloa vaan mukaan tämmöiselle keväiselle rauhoittumisretkelle. Tuli vähän tenkkapoo tuossa alussa, että mihin mä saan auton, kun se parkkipaikka oli täysin veden vallassa. Ja kaiken lisäksi siihen oli pinottu jotain tukkeja. En tiedä, onko polttopuiksi tarkoitus pilkkoa vai miksi ne oli just siinä, mutta no onneksi siinä oli semmoinen pieni syvennys siinä tien vieressä, mistä se polku kääntyy tänne metsään, niin siihen sain sitten auton. Mutta aikamoiset kevättulvat. Nyt kun mennään täällä korkeammalla kalliolla, niin tämähän on aika kuivaa. Kuivaa täällä, että on enimmäkseen aika kuiva reitti, että ei me sillä tavalla lähellä vesistöä muuta kuin ihan tuossa lähtöpaikalla. Lämmin täällä on. Täytyy heti ottaa takki pois, ettei turhaa hikoille tässä kävellessä. On yli 15 astetta luvattu. Taitaa olla nyt noin takatalvet vihdoinkin takana. Vaikea uskoa, että tässä viikko sitten satoi yhtäkkiä lunta, niin toistakymmentä senttiä Turussakin. Liikenne oli aivan kaaoksessa. Mutta nyt on taas keväistä. Eiköhän se tästä nyt sitten kunnolla tullut tämä kevät. On tää hieno aika olla luonnossa. Vielä ei ole yhtään näkynyt lumilaikkuja missään varjopaikoissa, mikä on ehkä vähän yllättävää, että sitä tuli kuitenkin niin paljon silloin 23. päivä sieltä lunta. Et luulisin, että se olisi vähän jäänyt maahan, että semmoinen höttölumi kuitenkin eristää jonkun verran. Eikä tässä nyt niin kesäistä ollut lämpötilojen puolesta, mutta kyllä se vaan näköjään viikossa sitten sulaa, kun aurinko paistelee. Mutta kyllähän joskus on toukokuukin puolella vielä jossakin kuusen kätköissä pieniä lumilaikkuja, että kyllä niitä saattaa tulla vielä vastaan. Tämä reitti kulkee ihan talousmetsässä, että mitään suojelualuetta täällä ei ole, mutta tosi rauhallinen paikka tämä on. Ehkä lähin niin kuin rauhallinen metsä, kun Turusta lähtee, semmoinen mihin liikenteen melu ei kuulu lainkaan. Ja nyt täällä ei satu ole mitään metsätyökoneitakaan. No niin, tää oli arvattavissa, että kyllä täällä lunta paikkapaikoin on, kun tarpeeksi varjoiseen paikkaan tulee. Tässäkin on näitä kuusia niin paljon, että ei tähän kauheasti tuo kevätaurinko paista. Ai ai. Silloin on kevät tullut, kun tekee mieli huuhdella kasvoja kylmällä vedellä. Tämä käärmelähde on kiva yksityiskohta tässä reitin varrella. Tämä näyttää aika puhtaalta tämä vesi, mutta tämä ei ole enää vuosiin ollut sille virallisesti juomakelpoista. Kyllä tämä kannattaa suodattaa tai keittää. Ja tämä tulee aika pian ton lähtöpaikan jälkeen, että jos meinaat vesipulloa täyttäisi, niin tässä on vasta 2 kilometriä kävelty. Mutta jos on pidemmällä vaelluksella tällä reitistöllä, niin sittenhän tää on hyvä tämmönen välietappi. Hyvä tietää.
huomaan jälleen kerran, miten hyvää tämmönen hiljaisuus tekee niin kuin mielelle. Tässä on viime päivinä ollut taas kaikenlaista ohjelmaa ja ihan kivaakin ohjelmaa, mutta tietyllä tavalla äänikiintiö tulee aina jossain vaiheessa täyteen. Ja sitten tietysti kotonakin voi olla hiljaa, mutta se on erilaista hiljaisuutta kuin se, että on luonnossa. Eikä sitä malta olla kotona niin kauan puhumatta ja kuuntelematta erilaisia sähköisiä viestimiä kuin mitä tälleen luonnossa kävellessä. Välillä on kiva vaan pysähtyä kuuntelemaan lintujen lauluja, tuulen huminaa, ajattelematta mitään sen kummempaa. Tehdään tulet sitten. Saadaan vähän tunnelmaa. Niin lämmin ei ole, etteikö tekisi mieli tehdä tulia. Mulla oli kotoa lähtiä semmoinen olo, että jotain unohtui, mutta en saanut päähän niitä mitä. Eväät oli mukana, kahvipannu ja kahvikin on mukana. Mutta mukia en ottanut enkä kuksaa. Täytyy nyt pähkäillä, että miten mä ton kahvin sitten juon. Mä luulen, että mä teen niin, että mulla on tää simapullo tässä. Mä juon tän ensin tyhjäksi ja huhtasen vähän ja sitten kaana sen kahvin tänne.
mitään se niinkin. Niin, hyvää vappua. Kyllä kotitekoinen sima on hyvä. Ei semmoinen kaupasta ostettu oikein mistään kotosi. Mieluummin juosit jotain limpparia. Mä oon yleensä joka vappu tai vähän ennen vappua, niin tehnyt simaa. No niin, laitetaan kahvi siihen keittymään, tai tuo vesi nyt ensin. Siellä se kiehuu. Tämä on kyllä hiljainen laavu ainakin. Silloin kun mä oon täällä ollut, niin hyvin harvoin täällä on ollut ketään. Jos mä oon kymmenkunta kertaa täällä ollut tai vähän toistakymmentä kertaa, niin kaksi kertaa täällä on ollut joku muu. Kerran täällä oli oikein iso porukka just silloin, kun mekin oltiin perheen kanssa täällä. Niin. Mutta ainakin tälleen kun arkipäivisin mä yleensä tuun tänne, niin voi melkein luottaa siihen, että ei täällä muita. Näköalaa täällä ei ole, että on hyvin tämmöinen metsän keskellä oleva vähän epätyypillinen paikka laavulla, mutta omalla tavallaan hyvin tunnelmainen. Niin, katsotaas. Huudellaan toi simapullo tosta. Ettei tuu simakahvia. Ei tässä nyt ihan samaa tunnelmaa ole kuin juoda tää mukista ja en tiedä miten tää muovi reagoi tuohon kuumaan kahviin, mutta saapahan kahvia. Jopa vessapaperia, mutta kuoriketta ei ollut, että piti käyttää noita kuivia lehtiä sen sijaan, mitä tähän löytyy on. Täällä on puita paljon, otetaan vähän seuraavalle tuonne laavulle ja pistetään pieneksi. Täällä on osa jo valmiiksi aika pieniä, ei näitä kauheasti tarvitse pilkkoakaan. No niin, nyt saa seuraava tulet, vaikka olisi puukko unohtunutkin.
No niin, jatketaan matkaa. Nyt mä taidan poiketa tältä merkityltä reitiltä ja mennä tuota eteläisempää kulkuuraa, joka on pikkasen pidempi. Mennään kattoon, onko siellä semmonen autoromu edelleen, joka siellä on varmaan ollut jo vuosikymmeniä. Tässä on kaksi vaihtoehtoista reittiä tosiaan, mitä voi mennä. Eli tässä oli tää pistoreitti tuonne laavulle. Ja tosta jatkuu merkitty reitti takaisin tuonne parkkipaikalle. 2,5 kilsaa. Mutta tosta vähän matkan päästä, ennen kuin tultiin tähän, niin siitä kääntyy tonne päin. Se toinen ura, mennään sitä pitkin. Eli tästä tämmösen pömpelin kohdalta tänne päin. Tässä saattaisi olla jopa telttapaikkoja, toisin kuin tuossa laavun vieressä, että jos tähän johonkin sopivan matkan päähän laavulta haluaisi tulla telttaan yöksi, mä varmaan tulisin tähän johonkin. Tuolla puolen taas on sit suota niin paljon, että se ei välttämättä varas paikka ja tuommoista ryteikköä. No niin, täällä se auto on. Mihinkäs se täältä olisi mennyt? Tämmönen romu herättää hyvin ristiriitaisia tunteita. Tää on tietenkin surkeeta, että metsään jätetään tämmösiä näinkin isoja roskia. Mut et, tässä on tietynlainen 70-luvun nostalgia, että mun lapsuudessa autoromuja oli vähän joka paikassa ja mäkin olen leikkinyt serkkujen kanssa jollain vanhalla autolla jossain niitten pihalla ja se on sitä aikaa. Mun lapsuuden leikkejä. Tänne ei taida päästä sisään. Ovat panneet sen lukkoon. Ehkä hyvä niin. Täällä on pöytä ja tuoleja näköjään ja jonkunlainen kamina ja piippu. Että tää on ilmeisesti, silloin kun tää viimeksi on ollut jonkunlaisessa käytössä, niin tää on ollut tämmösenä omatekoisena autiotupana täällä metsän keskellä. Olisi mielenkiintoista tietää, että milloin tota on viimeksi lämmitetty. Ei taida olla kauhean paloturvallinen. Tuommoinen pakuelämä oli 70-luvulla uutta ja ihmeellistä. Se, että sä pääset helposti keskelle metsää luonnon helmaan ja voit sinne sitten pistää leirin pystyyn pakun kylkeen. Nythän on tämmönen vanlife-villitys meneillään, joka on vähän niinku semmoista nostalgiaa ja semmoista 70-luvun fiiliksen uudelleen herättelyä mun mielestä. Ja sit on erikseen ne todelliset luonnossa liikkujat, jotka sitten menee kävellen tai suksilla metsässä, mutta nekin tarvii sen auton yleensä sitten, että pääsee sinne lähtöpaikalle. Että vain kaikkein eräjormimmat menee sitten yleisillä kulkuneuvoilla ensin etelästä Lappiin ja sitten sieltä lähtee vasta vaeltamaan. Että kyllä noita autoja yleensä käytetään sitten, vaikka kuinka ollaan luontoihmisiä. Mutta onneksi niitä ei tolleen jätetä mätänemään keskelle metsää. Noin niin kuin pääsääntöisesti. Kohtuullisen kuivana täältä on päässyt kyllä. Toki talven jäljiltä on vähän lätäköitä ja kurasia paikkoja niin kuin tässäkin, mutta ei kauheasti. Että kyllä tää on niin kuin aika kuiva reitti ja sikäli hyvä valinta juuri tähän märimpään vuoden aikaan, että ei tarvi kahlata nilkkaa myöten sulamisvesissä. Mutta ei tää nyt ihan lenkkarikeli ole, että vaelluskengät oli hyvä valinta.
niin, aletaan olla loppusuoralla. Melkein tekis mennä mieli uimaan. Tarkeniskohan sitä? No katsotaan. Täällä on näitä lampia vähän joka paikassa. Mä poikkasin vähän tuosta tieltä kuvaamaan näitä vähän eri kulmasta. Melkein joka lammen rannalla on yksi mökki tai talo. Eli tässä on vähän niin kuin jokaisella paikallisella on oma pieni lampi. Aika kiva. Tässä on tämmönen hauska kannas näiden lampien välillä. Tulin katsomaan, että pääseekö tästä kulkemaan tätä kannasta pitkin. Kyllä tässä varmaan pääsee. Tää on vähän sillä rajalla, että onko se kotirauha häiritsemistä, jos tässä kauheasti kulkee. Täällä on muutama paikka, mistä pääsee halutessaan uimaan. Tuossa lähtöpaikalla, missä oli autotarkoitus jättää siihen, missä olikin vesilammikko. Mutta sitten puoli kilometriä kaupunkiin päin niin on myöskin virallinen uimapaikka. Tämä parkkipaikka ei olisi varmaan kauhean kiva kohta mennä uimaan nyt justiinsa, kun pitäisi kahlata tuota ajouraa pitkin tuosta tuota kurasta maata. Sen sijaan tuolla lammen toisella puolen tai hiekkakuopan takana on tuommoinen jyrkkä hiekkatörmä. Sieltä voisi päästä silleen äkkiä pulahtamaan. Ei ollut aikaisin talviturkiheitto, mutta ehkä kylmin vesi tähän astisessa elämässä. Hyvää teki. Nyt vaan äkkiä vaatteet päälle, ettei vilustu. Kiva, kun olit mukana reissussa ja nähdään taas seuraavassa videossa.